aiheena tänään henkisyys. Se, että mitä se oikein on. Ja kun mä katson tänne sisään mun mieleeni, niin mä näen yhtä paljon yksilöllistä henkisyyttä kuin on ihmisen maapallolla. Tämä mun henkisyys, mistä mä kerron, on ainoa totuutta mulle itselleni. Ja jokaisella ihmisellä on heidän oma totuutensa. Ei ole olemassa yhtä henkisyyttä. Tietysti me käytetään samanlaisia malleja, me käytetään samanlaisia sanoja, että me voidaan kuvata jotain henkistä kokemusta tai vakaumusta, mikä meillä on. Mutta todellisuudessa ne kaikki kuvaukset on valinnaisia. Me voidaan kuvata vaan sellaista pinnallista, missä meidän tajunta on mukana, missä meidän aivot pystyy jäsentämään tätä meidän sisäistä kokemusta. Jos ajatellaan jotain sellaista kuin enkelikokemus, niin monilla ihmisillä on tällaisia kokemuksia, mutta jokaisella on se tiltona oma enkelinsä tai se kohtaaminen, mitä sitten onkin. Ja se, joka on kriittinen tässä asiassa, jotain sellaista, mitä itsellä ei ole, mitä itse ei koe, niin tämä ihminen on väärässä omassa henkisyydessään, että hän laittaa itsensä korkeammalle tasolle kuin se toinen on. Meillä on joitakin semmoisia henkisiä polkuja, jotka on yhteiskunnassa hyväksyttyjä. Niin kuin esimerkiksi uskontojen henkiset polut. Ja uskonto perustuu siihen, että uskoo, että me ei välttämättä tiedetä. Voidaan käyttää myös sanaa niin kuin luottaa. Että me luotetaan johonkin, mitä me ei tiedetä. Ja tässäkin voi joku ateisti sanoa, että hän ei usko tällaiseen uskontoon, uskon Jumalaan, koska hänellä on vakaumusta, hän tietää jotain parempaa, mutta mitä tietää ateisti tollakaan, alkuutakaan? Hän ei tiedä mitään muuta kuin se oma ajatuksensa ja ehkä sitä, mitä hän on lukenut, jotka tukevat hänen omia ajatuksiaan. Ja me voimme katsoa, että uskonnon harrastajan eikä samassa tilanteessa kuin ateisti. Hänkin uskoo omia ajatuksiaan, hän uskoo sitä, mitä pappi sanoo. Hän luottaa siihen. Mutta kumpi päivä se perille ja mihin? Jos me ajatellaan sellaista perille pääsyä, niin me päästään johonkin semmoisen nirvanaan ehkä. Tai onko semmoisen korkeamman tietoisuuden tason kokemiseen. Ja koska matka on niin monimutkainen, että ei ole sellaista suoraa polkua, niin kuin sä autolla ajat A-sta B-hen, niin sisäisellä henkisessä kasvussa ei ole suoraa polkua, että siinä saattaa turhautua ja sitten ihmiset alkaa hermostumaan ja kehittämään omia ideoitaan. Ja mitä se on tapahtuu on, että tämä henkisyys tulee meidän mielen luomaksi. Ja lopultakin henkisyys on mielen luomaa. Koska kaikki mitä me tehdään, mitä me nähdään, on meidän mielen kehittämää. Ei ole olemassa mitään muuta kuin meidän mieli. Ja vaan silloin kun me ollaan nirvanassa, niin kuin valaistumisolotilassa, niin tietyllä tavalla meidän mieli, se on se työkalu, joka tätä kokee, tätä kokijaa, kokemusta. Tietysti ero on siinä, että me ei enää samaistuta siihen mieleen. Me pystytään olemaan irrallisena sitä mielestä. Ja tämä näen ehkä se ainoana henkisenä faktana.
että pystyy olemaan irrallisena meidän mielestä. Pystyy katsomaan sitä mielen luomaa henkistä ideaa, unelmia, ajatuksia, ehkä satujakin, toiveita, pettymyksiä. Ja sitten taas lähteä syvemmälle siellä sisälläpäin, tutkimaan sitä, mitä on sen mielen takana. Me voidaan kohdata joku kehittyneempi kuin me itse ollaan. Joku, joka on tutkinut itseään pidemmälle ja ehkä löytänytkin sen lopullisen vastauksen. Mutta lopultakin täällä ei ole väliä. Onko tämä toinen löytänyt sen vastauksen vai eikö? Kysymys on luottamuksesta. Jos me luotetaan siihen, että toisen läsnäolossa on jotain, joka auttaa meitä löytämään meidän oman syvimmän tietomme, silloin tämä henkilö auttaa. Mutta jos kyseessä on kuitenkin väärä profeetta, ihminen, joka ei ole saavuttanut sitä todellista syvintä tietoisuuden tasoaan, niin tästä tapahtuu teillä manipulaatio. Me aletaan manipuloimaan meidän omaa mieltämme, meidän omia syvempiä tuntemuksia, semmoisia aavistuksia. Ja maailmassa on paljon vääriä profeettoja, jotka kertovat tietävänsä, vaikka eivät tiedäkään. Silloin kun me pystytään katsomaan sinne sisälle itseemme, sinne ajatusten toiselle puolelle, kääntämään meidän silmät toisinpäin, siinä sisällä toisinpäin, näkemään saman mielemme siellä takana, siellä niiden ajatusten ja sanojen takana, niin silloin me pystytään ymmärtämään sitä, että me eletään toivemaailmassa. Me eletään aina toivemaailmassa. Me unelmoidaan, me odotetaan jotain prinssiä tai prinsessaa, me odotetaan jotain henkistä kohtaamista, sielukumppaneita. Ja lopultakin yhtenä päivänä kuollaan pois, eikä mitään jäljelle. Ei jää mitään jäljelle muuta kuin muisto meistä. Ja mikä se muisto on? Se, mitä me ajatellaan, että me olemme. En kukaan ihminen maailmassa, edes meidän lapsemme, ei edes meidän rakkaimpamme, tiedä sitä aivan samalla tavalla kuin me tiedetään. Eikä heille jää semmoinen proisio meistä, heidän oman mieleensä. Ja sama tapahtuu tietysti toisinpäin. Kun meidän rakkaimpamme lähtee toiseen ulottuvuuteen, niin me ajattelemme hänestä tietyllä tavalla. Mutta se, mitä se henkilö ajattelee itsestään, oli vähän erilaista. Eli me ollaan yksin tässä maailmassa. No mitä voit tehdä? Mitä voisi tehdä, että me löydettäisiin se jonkunlainen kohtaaminen muiden ihmisten kanssa? Aina mitä voi tehdä on se, että kun me keskustelemme toistemme kanssa, niin huomioida se, että mun keskustelu ei ole sitä minua. Siinä on syvempi läsnäolo niiden sanojen takana. Ja se olen minä ja se olet sinä. Ja lopultakin kaikki, mitä me puhutaan, on tarpeetonta. Mutta sanoja tarvii käyttää, koska muuten tulee vielä suurempia väärinymmärryksiä. Ja me olemme lopulta aivan yksinäisiä saaria tuolla suuressa valtameressä, eikä me löydetä minnekään. Kommunikaatio on siis tärkeää. Alkaa tutkimaan sitä, että mitä sä tiedät, mitä minä tiedän. Kertoa se ja huomioida se, että me pikkusen fuskataan siinä, kun me kerrotaan. Me ei voida kertoa kaikkea toisille. Ja minkä takia pitäisikään? Minkä takia meidän pitäisi kaikki meidän painajaiset, kaikki meidän vihamme, kaikki meidän toivottomuutemme ja näin poispäin jakaa, heittää roskaa toisten niskaan. Jos me tehdään se, niin meidän pitää myös ottaa vastaan saman verran.
kaikilta ihmisiltä. Se on loppumaton sua. Siksi on hyvä olla aina silloin tällöin yksin. Ja ihminen, joka henkisellä polulla on silloin tällöin yksin. Aivan oma itsensä kanssa. Ei välttämättä jossain nirvanassa, vaan aivan yksinkertaisesti hyvinkin allapäin masentunut. Itkee, nauraa itsekseen oma hölmöyttään. Ajatukset pyörii päässä. Ei tiedä mihin mennä. Kaupassa käynti on vaikeeta. Tuntuu, että kaikki katsoo. Ja miten ne katsoo? Me projisoidaan toisiin ihmisiin meidän omat pelkomme, omat toiveemme. Ja silloin kun me ollaan pelossamme siitä, että me ollakaan aitoja, niin meistä tuntuu, että kaikki katsoo meitä, että me ollakaan aitoja. Ja minkä takia pitäisi olla aito? Ainoa tärkeää on olla aito omalle itsellemme. Olla aito omalle itsellemme. Kaikki mitä mä sanon nyt tässä hetkessä on ilman etukäteistä ajattelua. Mä teen sanallisia virheitä. Mun ajatukset liikkuu ehkä pikkusen johonkin muuhun suuntaan kuin mitä mä sanon. Onko se aitoutta? Ehkä se olisi aitoutta se, että uskaltaa antaa mielen virrata. Uskaltaa antaa ajatusten virrata ilman pelkoa siitä, että mä tekisin jotain virhettä. Elämässä ei ole muutakaan mitään virhettä. Elämä on jatkuvaa virtaa ja omahtuu kaikki. Eikä tässä on tämä henkinen oleminen. Antaa kaiken mahtua elämään. Maailmassa on ollut hyvin paljon suuntauksia, uskontoja, jotka on selibaatissa. Niiden papit on selibaatissa, ei harrasta seksiä. Jotenkin, kun me harrastetaan seksiä, niin meidän on vaikea keskittyä henkisyyteen. Kun mies himoaa naista, niin hän ei halua istua ja olla silmät suljettuna, vaan hän vaan haluaa juosta naisen perässä. Ja toisinpäin. Tämä on tämä meidän biologinen perimämme. Meidän biologia tarvitsee suun jatkamista. Ja meidän mielessä on tämä drive, halu, himo. Ja sitten me käännetään uskonnoissa, me käännetään tämä himo sisäänpäin. Me käännetään se kastraatioksi. Me rangaistaan silloin itseämme. Me ollaan ehkä ulospäin henkeviä. Ja meillä saattaa olla ihmisjoukko, jotka näkee meidät guruina. Mutta sieltä päin me ollaan kuolleita. Me saa eloa. Koska seksuaalisuus on hyväksi meidän kehollemme. Seksuaalisuus on hyväksi meidän mielellemme. Intiimiys on hyväksi ihmisen sielulle. Rakastaa toista ihmistä. Rakastella rakkaudessa on hyvä jokaiselle. Muistatko, kun sä olet rakastunut? Kuinka hyvältä se tuntukaan, pitäisi olla rakastettua sylissäsi. Halia olla hellä. Ja sitten kun se rakkaus loppui, niin kuinka tyrmäävän yksinäistä se olikaan, kun ei ole enää ketään, jota pitää kiinni. Muuta kuin oma itseämme, kun me kyynelehdittiin, kun meidät jätettiin. Jokainen on kokenut. Tässä kasvaa. Jotkut meistä ei halua kokea tätä. Jotkut haluaa lähteä asketismin tielle ilman, että on kokenut perustaa, ilman, että on kokenut rakkautta. Ilman, että on kokenut seksuaalisuutta. Mutta sellainen, joka on kokenut kaikki elämässä, joka on kaikkien kokenut koko kehon viettialistan, koko mielen himonlistan, yhdessäolon, yksinäisyyden, seksuaalisuuden, kaiken. Hän on valmis. Hän ei tarvitse mennä istumaan. Ja hän on kotona omassa itsessään, koska hän tietää, että hän ei etsi mitään.
Henkinen ihminen on siis ihminen, joka uskaltaa kokea elämää sellaisena kuin elämä on. Uskaltaa antautua sen voiman edessä. Uskaltaa rakastaa, uskaltaa olla avoin, uskaltaa tuntea kovuuden sisällä ja ulkona. Ja uskaltaa myös tuntea pehmeyden. Henkisellä ihmisellä ei ole oikeastaan mitään definitiota. Henkinen ihminen on semmoinen kuin vesi, joka virtaa. Hän muuttuu tilanteen mukaan. Hän kävelee kadulla ja kaikki, mitä häntä vastaan tulee, on mindfulnessia. Hän ei tarvitse mennä kurssille opiskelemaan mindfulnessia. Hän kävelee, hän huomioi, hän kohtaa, hän tuntee, hän ajattelee, hän näkee, hän tiedostaa tämän kaiken tapahtuvan. Jopa pikkusen verran päivässä riittää. Ja hän huomioi myös sen, että hän unohtaa. Ja kun hän unohtaa, niin hän on taas takaisin. Hän tulee takaisin sinne sisälleen huomioimaan. Ja mitä on huomioiminen? Huomioiminen sitä, että tässä hetkessä minulla on kamera edessäni. Mä puhun, mä katson sen kameralinssiin. Tässä hetkessä ei ole ketään muita kuin minä ja kamera. Ja mä luotan siihen, että mä pystyn liikuttamaan mun sisäistä henkisyyttäni, tietoisuuttani näiden sanojen myötä ja sitä kautta luomaan jotain uutta. Jotain uutta, joka oikeastaan on minussa. Tämä on henkisyyttä. Henkinen ihminen luo koko ajan, missä tilanteessa tahansa. Hän voi hakata puita takkaan ja hän luo pikkusen eri tavalla sitä puuta. Hän luo siinä. Hän kirjoittaa nimensä paperiin ja pikkusen luo eri tavalla. Hän halii jotakuta ja hän halii koko sydämestään, tuntee sen tämän hetken. Tuntee sen toisen ihmisen lämmön, antaa omaa lämpöään. Hän luo siinä. Henkinen ihminen ei ole sellainen, joka istuu buddha-asennossa ja on kääntänyt selkänsä koko maailmalle. Sellainen ihminen on luovuttaja. Ja hyvin harva luovuttaja on todella rakastava. Joskus sitä tapahtuu, mutta hyvin harvoin. Helpompi on mennä meidän luonnollisen biologian mukaan, luonnollisen tietoisuuden mukaan rakastaa, tuntea, olla tässä hetkessä, puhua ihmisten kanssa, kommunikoida, löytää itseämme joka puolelta, yksin ollessamme, yhdessä ollessamme, kävellessämme kadulla, puistossa, kirppotorilla. Meditaatio on sitä, että missä tahansa me ollaan, niin me ollaan aina sisällä itsessämme. Ja kaikki ulkopuolella oleva on osa meitä. Niin kuin tämä kamerakin tässä hetkessä. Se on osa minua. Se kestää vähän aikaa ennen kuin siihen pystyy menemään. Ei kannata luovuttaa heti ensi sekunneilla, vaan jatkaa ehkä pikkusen enemmän. Seuraavan kerran, kun sä menet kauppaan, niin katsele ihmisiä, aivan kun olisi osa sinua. Kun katsele ihmisiä, kun olisi osa meitä, niin meidän ei tarvitse arvostella. Meidän ei tarvitse sanoa, että onpas tuo lihava taikka, onpas tuo pitkä ja toi on ruma ja toi on kaunis ja kaikki tällaista. Ne ajatukset tulee kyllä ja me nähdään niiden tulevan, mutta ne ei ole meidän herrojamme. Me olemme kaikkien ajatusten herroja, me ollaan niitä valtiaita. Eli kun sä menet kauppaan, niin tutki sitä samalla sitä mieltäsi, kun sä liikut siellä. Katso, mikä tilanne on vähän vaikea ja minkä takia. Liiku hiljaa, ei tarvitse juosta. Katso, mitä sä alat ostaa. Tuleeko heräteostuksia? Katso samalla sitä mieltä, miten se luo näitä erilaisia ostosten syitä, tai just sen sitä, että ei osta jotain. Ja lopulta, kun sä menet kassalle, niin katso sitä, miltä se tuntuu, kun ne
tavarat liikkuu siellä liukuhinnalla ja sä maksat ja sä kävelet ulos. Se kauppajan jälkeen uusi tämä hetki jatkuu. Koko ajan jatkuu. Menet ulos kassien kanssa. Kävelet kadulla. Ihmisiä tulee vastaan. Koko ajan tämä hetki muuttaa muotoaan. Me kuulemme ääniä. Me näemme ihmisiä. Joku katsoo ehkä meitä. Me katsotaan ihmisiä. Joskus me ei katsota ketään. Me olemme aivan omassa itsessämme. Sekin on ihan ok. Henkisyys on oikeastaan niin helppoa. Mikään maailmassa ei ole helpompaa kuin olla henkinen. Se on tai muuta kuin olla vaan. Olla vaan, istua tässä, katsoa kameraa, jutella lämpimiä. Ei tarvitse valaistua, ei tarvitse olla guru, ei tarvitse olla yhtään mitään muuta kuin meidän oma itsemme. Eikö tämä ole jotenkin helpolta? Ja sen takia, että on kaikkein vaikeita maailmassa. Me voin olla insinööriä, me voin olla presidenttejä, me voin olla pappeja, me voin olla mitä vaan. Mutta olla itsemme on olla ei mitään. Olla ilman titteliä. Istua vaan siellä sisällä. Tämä keho, ulkoinen keho, on, tekee mitä tekee. Nyt se istuu. Silmät katsoo kameraa. Mutta siellä sisällä me olemme. Me olemme liikkumattomia. Mutta liikkumattomuus ei tarkoita samaa kuin olla kuollut. Se liikkumattomuus on semmoinen sisäinen sykähtävä olotila, jossa me ollaan yhteydessä universumiin. Me voidaan tuntea se hiljaisuus siellä sisällä. Ja me ollaan oikein tietoisesti sisäistä hiljaisuudesta, niin me tunnetaan se ulkoinen universumin ääni, joka on hiljaisuus. Ja lopultakaan me ei tiedetä yhtään mitään. Kaikki, mitä me sanomme, on ei-tiedosta. Koska kun me sanotaan, että mä tiedän jotain, niin mitä mä silloin tiedän? Mä olen lukenut jotain ja mä otan sen faktana. Mutta tämä fakta on siinä hetkessä ollut, jossa mennessä hetkessä. Tässä hetkessä ei ole mitään muuta kuin tämä hetki. Tämä hetki, jossa minä en tiedä. Muuta kuin, että minä en tiedä. Ja se on aika paljon. Mitä syvemmin mennään siihen olotilaan, että me ei tiedetä, niin silloin joka puolelta aukeaa. Aivan kuin semmoinen salainen ovi. Koko universumi avautuu meille. Ja meille sisään tulee sellainen tieto. Ei tiedosta. Tämä on vähän tällaista vastakohtaista sanallista ilmaisua, mutta miten muuten tämä selittää? Jos olet jaksanut kuunnella tähän asti, niin koita ajatella, että sä et tiedä yhtään mitään. Kuten minäkään, just tässä hetkessä. Meitä on kaksi tietämätöntä. Kohta mä laitan tämän kameran päältä pois. Ja tämä puhuminen loppuu, ja jos multa kysyy, että mitä mä puhuin, niin mä sanon, että en mä tiedä. Jotain tapahtui, uusi hetki alkaa. Miksi katsoa mennyttä?